Katsotaan jotain varpaita. Aina mä lakkasin tänään mun varpaat tyypit. Voitko please näyttää tuohon liveenkin? Kato ketä tässä livessä on. Mä en tiedä näet sä mut. Ois näyttää sun kynnet. The other kynnet. Oota mä en oo... Mitä on Arjanta? Suu pum pum. Niin. Oh, so cute. Okei, tässä mun varpaas. Tadaa! No vähän itse, mutta mä tein niitä oikeasti The Other kynnet. Ei oikeesti se sitä tsemppijuan, niin rämpytin kusista näyttää, että sä ajattelit kiitti Essi. Sinä Miikali on sulle. Mihin se rikastuu? En mä rikastu, en mä tykkääks sillä. Okei, valittaa. Ei, et ole tullut rasvaa kotiin. Voi perkele. Sessi, on sulla musta niveä niinku ei tota paksu? Joo, täällä täytti ihan hirveellä. Se, niin. Tai no, ei varmaan saa hyvää rasvaa. Sisu, hieno toppi, kiitti. Do you know better? Yes, I know. Tuolla on tommonen rasvaputikko. Rasvaputikko, no nyt on. Semmoinen, eikö se basic Nivan creami? Se valkoinen? Ei. Okei. No, voitteko sanoa moi Alma, Siina ja Lore? Moi Alma, Siina ja Lore. Mihin te valmistaudutte? Me mennään Mäkkiin. Niin, ravintola, ei Mäkki siis. Pika ruokaravintola. 5 Ei, mistä näin paksua? Hot. Mistä noin topit on? Shady. New Yorker. Man, I don't know. Se oli voi kysytty. Näin ottaa niitä esiin. Shaving. Älä nyt kanni. Kusia. Kusis. Eikö ala sisu väärinpäin? Hitto. Mistä on näin paksua? No vittu. Inraa. Inna. Älä valita, älä käy. Siis Pepin pikkusiskon nimi on mun nimi väärinpäin. Oh my god. Ai jaa. Mikä se on Inna? Niin, no. Inraa Prime. Okei. Samaa mieltä. Innan Prime. Eiku. Mitä? Täällä on 200 katsojaa. Oho, mitä Noi tyypit, kaksi olkapäätä striimaa päässä pitkälle. Miksi nää on näin No virallisia? täällä on vaan jotain vitun pervoja. Onks toi Joni? Jotka niinku haluu tai jotain varuskuvia. Jaanko Eelikselle? Kuka se on Eelis? Onko se ysien rakastaja? No mulla on vittu akkukin loppumassa. Jaanko Jonille? Joni! Just Taas tää nuori, vittu. eka mies. Kuinka kohan? Varmaan se Essi Mojoel. Kiitti ruusuista. Ei oo mikään ruusu. Sama asia. Joni. 160 perhettä. Wink if it's... Mä varmaan kohta on bald mun päästä. Aina kysy. Kill myself! Ei, nyt ei pysty. Oikein, sori. No, ei voi. No, kiitti lahjasta. Ei tänään pysty kyllä, ei. Tää on vähän iso. Jos ne... Kiitti tästä Sisu. Sisu seuraakaa Joni jälki. Kenes Jonis nähnyt puhua? Se meidän riperilainen se koululainen. Ei ku... Ei se sun perhetuttusta 66. Ei. Se pedari. Niin, se pedari.